Suomessa vietetään parhaillaan energiansäästöviikkoa. Mitä peruskansalainen voi tehdä säästääkseen energiaa? Voisitte myös olla tärkeää huomioida sitä omaa energian käyttöä siinä arjessa, että millä tavalla se oma käyttäytyminen vaikuttaa siihen energiakulutukseen kiinteistössä. Energiansäästöviikko on Motivan maanlaajuinen kampanja, jossa pyritään kannustamaan energian säästöön, energiatehokkuuteen, resurssiviisauteen. Suurin osa alueen päästöistä liittyy energian kulutukseen, eli rakennusten lämmitys ja sähkön kulutus. Yhteensä on semmoinen 2/3 päästöistä suunnilleen. Eli tätä työtä on tehty kyllä jo pitkään, mutta nyt vähän niin kuin tahtia kiristetään, sanotaan näin. Meillä on välitavoitteena itse asiassa jo 2021 niin kuin päästöjen puolitus vuoden 90 tasosta, ja se nyt ainakin näyttäisi, että se tavoite saavutetaan. Kaupunkien välinen yhteistyö on tärkeässä osassa. Kannustaisin tähän yhteistyöhön kohti tätä meidän hyvää tavoitetta. Ja näillä sanoilla haluaisin sitten kannustaa tai toivottaa kaikille oikein hyvää energiansäästöviikkoa.